takaisin. Voi voi. Jopa varjonikin on pieni. En halua pyörittää maailmaa. En metsää tai puita voi valloittaa. Mutta auttavaisuudella, jospa vain saisin mun ystävänikin mut huomaamaan. Kumpa olis en pieni, vaan suuri, niin kuin tiikeri on ja minua tarvittais. Niin, auttaa mä tahtoisin, parhain ystävä olisin. Puhin, kanin ja ihankin, jos saisin auttaa ja oisin mä tarpeellinen. Voi, kumpa ystäväni tarvitsisivat minua. Nasu, autatko mehiläisten houkuttamisessa? Nasu, autatko kutsumaan pörjäiset tänne? Juunatuttaja, autapas nostamaan tämä ylemmäs! Nasu, tarvitsemme apuasi. Voisin auttaa ja oisin tarpeellinen niin. On pieni niin, mut avun pulmiin tuon isoimpiin.